Nainen tuli lääkäriin, miehestään oli huolissa. Epäili, että miehen kuulossa voi olla vikaa. Saatan tunnin puhua, hän ei kuule sanakaan. Se ei ole vika, se on kyky. Lääkäri näin toteaa. Kerran lääkäri tutki näytettä eikä oikein tajua. Potilan tulosten näytössä olevaa outoa hajua. Mikä omituinen hajulääkäri alkoi ääneen pohtia. No hajuvettä siihen laitoin, että olisi kivempi tutkia. Tarvauskeskukseen, paras että meen. No poltatteko, lääkäri potilaalta kysäisi. En, potilas, tupakasti siihen vastasi. Lentäs alkoholi, lääkäri näin jatkoi juttuaan. Kyllä kiitos, sanoi potilas ja oli innoissaan. Kerran isäntä joutui juhlien jälkeen terveyskeskukseen. Ja tapasi siellä tohtorin, aika väsyneen, joutui otettua. Lausahti tuo tohtori väsynyt. Ei haittu, minä tulen sitten takas, kun tohtori on selvinnyt. Arvas keskukseen, paras että meen. No eräs mies tuli vastaanotolle, oli viikon myöhässä. Ja lääkäri päätti syytä mieheltä kysäistä. Oisin muuten tullut ajallaan, mies sanoi nolona. Mutta en päässyt, kun satun juuri silloin olemaan sairaana. Eräs aviopari pöydän ääressä jutteli. Miettivät, kumman laskun seuraavaksi maksaisi. Sähkölasku vai lääkäri lasku, vaimo pyysi vastaamaan. No sähkölasku ei lääkäri pysty verenkiertoa sulkemaan. Paras että meen. Rouva Leinonen hän sattui lääkärin kirjaa lukemaan. Päivän alla minä sairastan diarmumiaa. Elä höpötä, eihän sulla on minkälaisia oireitakaan. No tässä sanotaankin, ettei alussa pysty mitään huomaamaan. Mies tuli lääkäriin, pelkäsi muistinsa menneen. Ja näki tohtorin kasvoilla miettiväisen ilmeen. Mistä lähtien teillä on ollut tuo? Lääkäri kysäisi. Mistä lähtien minulla on ollut mikä? Potilas ihmetteli. Arvauskeskukseen, paras että minulla on maailman paras lääkäri. Hän kirjoitti reseptiini, että minun pitää ottaa paukku ennen nukkumaan menoa, saa paremmin unen päästä kiinni. No noudatatkos neuvoa, naapuri kysäisee ja naurattaa. Vielä kysyin, menin eilenkin nukkumaan 12 kertaa. Tutkimukset tehty on ja potilaslausuntoa odottaa. Ja täytyy myöntää, että häntä hieman peloittaa. Ei kai tämä ole harvinainen tauti, jota satun sairastamaan. Ei toki sano lääkäri, näitä on hautaus maan pullollaan. Arvauskeskukseen, paras että meen. Miten voitte lääkäri entiseltä potilaalta kysäisi? No kiitos, hyvin kohteliaasti mies hälle vastasi. No se on hienoa, hyvä kun teille sen kirjoitti reseptin auttoilla. Kerran auttoja täytyy miettiä, että hyvin auttoikin. Apteekissa kukaan siitä selvää saanut ei. Vaimoni sai siitä hyvän pipaari reseptin kotiin, kun sen vein. Poikani käyttää sitä nuotteina, kun soittaa sähkökitaraa. Ja olen kolmen viikon ajan saanut sillä junalla matkustaa. Arvauskeskukseen, Pää Juha oli lääkärissä ja valitteli vatsakipuja. Ja jos terveyskeskuksesta saisi siihen apua. No juokaa aamulla kupillinen haalea vettä, se varmaan auttaisi. No niin minä teinkin, vaikka vaimo kutsuu sitä kahviksi. Lääkärit meitä varoittelee alkoholin vaaroista. Ja jaksaa siinä mediassa myös paumata. Oletteko muuten oikeasti ajatellut tämmöistä? Maailmassa on enemmän iäkkäitä juoppoja kuin iäkkäitä lääkäreitä.